Emä ei ole vissiin huomannut, että se on siellä. Kyllä, se on huolissaan siitä, se kutsuu sinne. Ai se kutsuu sitä. Näin. Onko se nyt 2 vuorokautta? No. Kuuletko? Onko se paha, jos mä menen sinne? No mä luulen, että se voi olla paha juttu. Nyt mä voin mennä. Se pikkunen säikähtää. Sä tähän näin. Joo. Hyvin meni, mutta nyt se ei löydä emäänsä. Oliko kuvia?